Reilu puoli minuuttia ja sen jälkeen kaikki on selvillä. Nälä tee Suomen avausosuus todella kovaa, kovaa aloittaa siellä Hollannin ensimmäinen viesti vielä Codrington. Ai, oliko pitkä. Meni todella pitkäksi tuo Suomen vaihto, mutta juoksu jatkuu. Hollanti tulee erittäin kovaa tällä hetkellä. Ja kakkososuus vaihtuu Hollannin osalta kolmososuudeksi. Van Luijtje, Hollannin viesti vienä. Suomen joukkue on ajettu kiinni, sisäradolta on tultu ohi, kun tuo loppusuoralle valtavassa Hollannin johdossa. Puola on kakkosena ja sitten alkaa sieltä Ranskan kiihdytys. Siinä kolme jatkoa menevää joukkuetta, Suomi kiihdyttää ja näin on maalissa.